Moi! Mä oon erikoislääkäri Iiro Linko. Tänään ollaan tultu tänne Oralin Tapiolan vastaanotolle rekisteröimään vähän tai kuvaamaan leukanivelen kuormitustestiä ja sitten vahaindeksin ottoa purentakiskoa varten. Kiitos tässä vaiheessa jo Q-Dentalille ja Mikko Nymanille tämän kuvaussession järjestämisestä. Terveiset kaikille Porvooseen Terveyskeskus hammaslääkäriyhdistyksen kesäluentopäiville. Kun mua pyydettiin pitämään tämä luento, niin pyydettiin nimenomaan, että saataisiin vähän videomateriaalia siitä, miten se indeksi oikein kannattaa tehdä. Ja koska leukanivelen kuormitustesti ja indeksiotto nivoutuu niin paljon yhteen, niin aloitetaan tänään sillä leukanivelten kuormitustestillä. Ja kuormitustestillä me saadaan lisää informaatiota leukanivelten tilanteesta. Kun me kuormitetaan ne nivelet, niin jos sen nivelen tilanne on stabiili, niin se kuormitustesti ei aiheuta kipua tai jännitystä. Ja pitemmittä puheitta, niin voidaan lähteä tsekkailemaan. Eli seuraavaksi mä teen leukanivelten kuormitustestin. Me saadaan vähän lisää tietoa sun leukanivelten tilanteesta. Ja tässä pitäisi saada leuka mahdollisimman rennoksi. Ja siihen päästään niin, että kallista ensin pikkasen päätä taaksepäin. Nyt on tosi hyvä. Saat laittaa ihan rennosti takahampaat kerran yhteen. Sitten aletaan tekemään pientä avaus-sulkemisliikettä. Eli avaa pikkasen auki ja sitten laita hampaat melkein yhteen. Tässä on tosi tärkeää, että hampaiden väliin jää pikkasen ilmaa, koska silloin kun ne hampaat ottaa yhteen, niin ne purentalihakset aktivoituu. Pieni saranaliike. Jatka vaan omaa tahtia. Mä koitan vähän, missä tää leukakulma menee täällä. Huulet just ihan rentona, niin mä näen, missä noi alahampaat menee. Ja sit voit jättää tähän ton liikkeen. Sit tulee pikkasen painetta tonne korvien etupuoleen. Tuntuuks kipua kummallakaan puolella? Tulee pikkasen lisää painetta. Tuntuuks nyt kipua kummallakaan puolella? Ja vie vähän lisää painetta, tuntuuko kipua korvien etupuolella. Sitten saat hitaasti lähteä sulkemaan takahampait yhteen, kunnes eka hammas ottaa jossain kiinni. Pysähdy siihen. Tuntuuko, että sama kohta otti kiinni kuin äsken? Ja sitten saat siitä asemasta purra ihan tiukkaa yhteen. Hyvä.